Huomenta. Lähdettiin Kuuran kanssa aamulenkille. Mittari näytti, että 10 astetta olisi lämmintä, mutta kyllä tuo aurinko tuntuu paljon lämpöisemmältä. Me ollaan Los Olivos leirintäalueella nyt ja tää on aivan ihana paikka. Täällä on todella isot parselat, eli noi tontit mahduttiin helposti kartanolla sinne. Nyt me lähdetään Kuuran kanssa etsiä, että mistä löytyisi semmonen mukava lenkki tehdä tämän alueen koirapuiston lisäksi. Heti porttien ulkopuolella oli lääniä, jossa kuljeskella. Olisi ollut kiva päästää Kuura vapaaksi, mutta jos hän saa vainun jostain lekuaanista, korvat muuttuu koristeiksi ja hän palaa sitten, kun ei ole enää parempaa tekemistä kuin totella. Tässä on se mainitsemani leirintäalueen koirapuisto. Se oli suurin ja paras tälle reissulle osuneista. Kotiin palatessa huomasin puissa kasvavia perunoita. Tai pökäleitä, vaikea sanoa. Los Olivosin paikat oli niin tilavia, että kartanolla niihin ajaminen oli lasten leikkiä. Itsehän en tuota yhdistelmää aja, niin se on helppo sanoa. Meidän paikka numero 54 oli keskikäytävällä, jossa oli suurimmat tontit. Monilla Keski-Euroopan leirintäalueilla sähkön lisäksi omalta tontilta saa myös veden, niin täälläkin. Kartanossa on sitivesiliitäntä, eli vesi tulee suoraan letkulla sisään. Harmaiden vesien tyhjennys tehtiin manuaalisesti, mutta sillekin oli oma paikkansa tontin kulmassa, eikä säiliötä tarvinnut vetää pitkiä matkoja. Alueella oli ravintola, josta sai aikamoista mättöruokaa. Hieman terveellisempiä aterioita haimme kaupasta ja tässä vaiheessa matkaa olimme jo tottuneita parkkeeraamaan liikenneympyrään paikallisten tapaan. Tontin karkea sorapinta oli erityisen hyvä sadepäivinä, koska se ei löllööntynyt ja kulkeutunut mutana sisälle. Koirapuistoon kuljettiin ravintolarakennuksen editse. Aluekartan mukaan talossa oli myös kuntosali, mutta kun onnistuin löytämään taidokkaasti piilotetun oven, se oli lukossa. Hyvä, sitten odottaa. Kuura nautti puiston hajuista ja me ihmiset siitä, että Kuuran pystyi pitämään turvallisesti vapaana. Se sai tutkia paikkoja omaa rytmiään eikä meidän hidastamana. Meidän kokoonpanolla hinta maaliskuussa 2024 oli 30 euroa ja 90 senttiä yöltä. Tänne voi tulla uudestaankin.